Kyllä me puhutaan paljon nykypäivänä siitä, että me on tärkeää johtaa energiaa oikein arjen keskellä. Että se elämä ei ole sitä, että me odotellaan lomaa ja suoritaan arjessa enemmän, kovempaa, paremmin. Maailma on sen verran muuttunut, että tasapainoinen ja energisoiva ihminen voi hyvin siellä töissä ja saa huomattavasti enemmän aikaa. Ja se energisoi myös muita. Eli mä käyttäisin sanaa energian johtaminen. Me johdetaan koko ajan luonnollisesti sitä fyysistä energiaa. Puhutaan paljon unesta, liikunnasta, ruoasta, ja se on toki se perusta. Mutta meidän kannattaa myös yhdessä miettiä, miten me johdetaan muunlaista energiaa. Mikä tekee merkitystä ihmisille siellä töissä, että ihmiset tietää sen työn arvon. Miten ne kehittää ja uudistaa koko ajan siellä. Löytää muutoskyvykkyyttä. Löytää sitä palautumista ja stressinhallintaa keskellä kuormitusta. Että sitä ei haeta lomalla, vaan se on jatkuvasti siellä virrassa. Joku voi käyttää sanaa myös inhimilliset työelämätaidot. Ihmisyys on nykytyössä ihan keskiössä. Ja se ihmisyys tarkoittaa sitä, että siellä pitää olla hyvinvointia kokonaisvaltaisesti. Me ollaan mun mielestä vahvasti psykofyysis-sosiaalinen kokonaisuus, jolloin ne kaikki osa-alat on tärkeää ottaa huomioon. Ja myös työelämässä tukea niitä taitoja. Luoda puitteet ja luoda tila. Mutta me puhutaan luonnollisesti silloin myös sitä itsensä johtamisen taidosta ja tietoisuudesta. Jokaisella yksilöllä on oma vastuu lähteä kehittämään ja rakentamaan sitä omaa hyvinvointia ja uudistumaan. Valitettavasti me käytetään liian paljon kiiresanaa ja voi sanoa, joskus me eletään kiirekuplassa. Mun vinkki paljon luennoilla ja valmennuksilla on, että entä jos se kiiresana lopettaisi kokonaan? Meidän arki on vauhdikasta, arki on muuttuvaa, arki on kompleksisista. Ärsyketulva on koko ajan olemassa siellä. Mutta jos me löydetään se aika tässä ja nyt ja opetellaan tekemään yksi asia kerrallaan tai monotaskaamaan, niin me ei silloin myöskään tartuta sitä kiirettä muihin. Mä suosittelen, että tämmöinen vanha mantra, enemmän, kovempaa, tehokkaammin, nopeammin, olisi kokonaan jo jäänne. Se ei laita ihmisiä voimaan hyvin ja ole tuottavia. Energinen ja hyvinvoiva ihminen on tuottava. Ja ehkä mä haastan vähän sen kiiresanan kokonaan hävittämistä. Vaihtamista vaikka siihen, mä käytän sanaa vauhdikas.